Haluaako järjestäjä taho sanoa sanasen vai aloitanko oman nokkineni? Selvä. Tekniikka voisi pistää päälle tuo. Kiitos, kiitos kutsusta, paikalliset, maakunnalliset kulttuuri-ihmiset. Minun nimeni on Teemu Aleksis Keskisarja. Teen kirjoja kuolleista ihmisistä. Lienen puhunut tällä paikkakunnalla ainakin metsäteollisuudesta, Aleksis Kivestä vuodesta 1918, suomalaisesta terrorismista ja talvisodasta. Nuo kaikki mainitut helppoheikkien aiheita, niitä voi tutkia kuka tahansa internetistä, kirjastoista tai arkistoista sellaisista asiakirjoista, jotka on nyky-suomea tai konekirjoitettua ruotsia. Ei mitään ongelmaa. Mä oon tehnyt 15-20 kirjaa pakoillen vaikeimpia aiheita, mitä Suomen historiasta löytyy noin teknisesti. Olisin ehkä halunnut tehdä jo väitöskirjani 20 vuotta sitten suuresta Pohjan sorasta tai viimeistään populaarikirjani vuoden 2008 tienoilla. Mutta suuri Pohjan sota on lähdeteknisesti täysin pirumoinen haaste ja melko epäkaupallinen aihekin. Suuren Pohjan sodan asiakirjat, kaikki muinaisruotsia, tolkuttomia koukeroita, kirjureiden virkehirviöitä, monipolvisia rakenteita, 3-4 sivun mittaisia tyhjiä lauseita, josta ei saa mitään tolkkua ainakaan rajallisessa ajassa, jota mulla oli käytettävissä oikeastaan vain 1,5 vuotta tähän projektia varten. Keväällä näytti siltä, että mun suuri Pohjan sota kirjani, joka sitten ilmestyi nimellä Murhanenkeli, kusahtaa työvoimapulaan. Mulla oli digikuvattuna erittäin hyvät ihmishistorialliset, sotahistorialliset lähteet kalliilla rahalla vaivalla hankittu Ruotsista saakka, mutta mä en ehtinyt käydä pinkkaa lävitse millään. Ensimmäistä kertaa elämässäni mä turvauduin Facebookin, internetin, sosiaalisen median apuun työn haussa. Mä laitoin Suomen sukututkimusseuran kautta liikkeelle semmoisen ilmoituksen, että työpaikan saa ilman CV:tä, ilman mitään koulutusta, ilman mitään työkokemusta, sosiaalista taidoista on pelkästään haittaa, kunhan osaat piru hyvin vanhoja ruotsinkielisiä käsialoja ja oot kiinnostunut 300 vuoden takaisista arvoituksista. Saman tien ryöpsähti, tulvahti sähköposti täyteen tosi hyviä työpaikkahakemuksia ja valitsi niistä sitten kaksi naista, jotka pitkän kuuman kesän aikana käänsivät mulle kasapäin sellaisia lähteitä, joita käsittääkseni kukaan suomalainen historioitsija ei ole 100 vuoteen tutkinut taikka ikinä. Miksi suuri Pohjan sota? Miksei talvisota, miksei vuosi 1918? Siitä syystä, että 1900-luvun sodat on tolkuttomasti ylikorostuneet tutkimuksesta. Ne on helppoja lähdeteknisesti, ja kun kirjoitat talvisodasta, sun ei tarvitse heti kättelyssä selittää lukijalle, mikä on rautatie, konekivääri tai Stalin. Suuri Pohjansota on kadonnut aika, kadonnut maailma. Hyvin hankala juttu, mutta se ei ole läheskään yhden tekevä, eikä minun mielestä vähemmän tärkeä kuin 1900-luvun sodat. Miten muka olisi todistettavissa, että sodat muuttuivat jotenkin kohtalokkaammiksi, jännittävimmiksi, ihmishistoriallisesti pysäyttävimmiksi vasta Suomen itsenäistymisen myötä? Oikeastaan Ruotsin ajan sodista, vaikkei niissä liihoteltu siniristilippua, oli kysymys vielä isommista asioista kuin talvisodassa ja vuonna 18. Talvisodassa oli nykyisiin kärsimyksiimme verrattuna puukko, ei kansakunnan kurkulla, mutta vaan sydämeen keuhkoihin saakka survastuna. Ja vuonna 18 sama juttu, totta kai te sen tällä verisellä tehdaspaikkakunnalla, terroripaikkakunnalla tiedätte. Mutta sittenkin minä väitän teille, että talvisota ja vuosi 18 olivat lumisotaa verrattuna suureen Pohjan sotaan. Ainakin pohjalaisten kohtaloihin, koska silloin Pohjanmaalla ei ollut kyse rajoista tai itsenäisyydestä tai kulttuurista ja taloudesta, vaan siitä, että meillä meinaa loppua ihmiset. Jääkö mitään kansakuntaa, edes sellaista siementä, joka nousi seuraavasta notkosta, alhosta, kulttuuriseen, taloudelliseen
sarastukseen. Näin isoista asioista oli kysymys suuressa Pohjan sodassa. Ainoa sotamme muuten, joka on mun mielestä nimetty hyvin, jossa nimi paljastaa jonkun rahvaankin kannalta olennaisen ulottuvuuden. Olen miettinyt synkkänä, ahdistuneena, pessimistisenä ihmisenä, että jos mut aikakoneella lykkästäisi taaksepäin, niin missä ajassa kaikkein viimeiseksi haluaisin käydä oikeasti elämässä itse ja perheeni kanssa. No en mielelläni hyppäisi talvisotaan tai 1800-luvun nälkävuosiin, mutta kyllä mä Suomen historian absoluuttiseksi viheliäisyyspisteeksi lasken silti 1700-luvun taitteen suuren Pohjan sodan, jota edelsi 1690-luvun kuolonvuodet. Talvisotaahan Suomi putosi korkealta, mistä oli vähän apuakin, oli tavallaan jonkinlaisia patjoja. Mutta suuren Pohjan sotaan Suomi putosi nälänhädästä, jossa oli jo valmiiksi menehtynyt kolmasosa, neljäsosa kansoista. Ja suuri Pohjan sota ei ollut pelkästään teräksen ja tykkien onnettomuus, vaan siinä laskeutui Suomeen, varsinkin Pohjanmaalle, muutamassa vuodessa kaikki mahdolliset murhan enkelit, mitä kuvitella saattaa. Murhan enkeli on Topeliuksen sana Välskärin kertomuksista alun perin Raamatusta. Se on siis Herran lähettiläs, joka toteuttaa Israelin tai Suomen valitulle kansalle tietyt rangaistukset. Murhan enkeleitä 1700-luvun alussa olivat kato, kroonisesti kurjat ilmat, vanhat kunnon kulkutaudit, pilkkukuume, lavantauti, punatauti ja kulkutautien kuningas Rutto poikkesi pitkässä aikaa sanomaan Pohjolassa kuolettavat jäähyväisensä. Murhan enkeli oli sota sekä semmoisena miesten nielijänä, joka 10-15 vuotta imi suomalaiset miehet kaukomaille kuolemaan Kalle 12 puolesta, että viimein läsnä olevana murhan enkelinä, vainovenäläisenä viholaisena, joka hävitti Suomen joukkoraiskas naiset, poltti kylät, ladot ja niin edespäin. Talvisota 105 kunnianpäivää, suuri Pohjan sota 21 melko kunniatonta vuotta. Ei siitä kärsimysnäytelmästä toistaiseksi ole käsittääkseni pistetty pahemmaksi. Talvisota ei ollut minun mielestä suomalaisten syytä, eikä ollut oikeastaan vuosi 1918 ainakaan noin ihmishistoriallisesti Kymenlaakson rahvan kannalta. Mutta vielä vähemmän suuri Pohjan sota johtui jotenkin meidän tavallisten esi-isiemme toimista. Joskus historialla oli tapana kansallisin motiivein syyllistää Ruotsin kruunupaita ja valittaa sitä, että suomalaiset pojat joutuvat Puolan Lützenin Narvan mailla kuolemaan, ei minkään puolesta vuodattamaan vertansa. Ja tuossa on kyllä jonkun verran perää aika paljonkin. Suuressa Pohjan sodassa kaatui 50 000 suomalaista tai menehtyi tauteihin taistelutantereiden lähellä vertaa talvisodan 25 000 vainajaa. Ja Ruotsin suurvalta-aika kaikkinaan koitui 120 000 suomalaisen miehen kuolemaksi. Ei koskaan ei voi laskea, miten paljon meni esimerkiksi uudisasutusta. Perheitä jäi perustamatta sen takia. Ja kyllä ne aika törkeitä suonen iskuja olisi. Ja nyt mä haluan ottaa kantaa yhden ajankohtaiseen ongelmaan, joka liittyy kolonialismiin. Mun mielestä tutkimus on jo 30 vuotta, ehkä kauemminkin ollut sitä mieltä, että ei Suomi ollut Ruotsin siirtomaa. Suomalaisilla oli ihan samat poliittiset oikeudet ja Suomi ei kuulunut Ruotsiin, vaan Suomi oli osa Ruotsia. Eli ei meillä ole mitään syytä kantaa kaunaa Ruotsin kuninkaalle. Mä oon osittain samaa mieltä. Tuo on monimutkaisempi juttu. Suomalaisiin ei kohdistunut juuri mitään kielisortoa. Kalle 12 oli ihan sama, minkälaista murretta kukin haastaa hänen monikansallisessa armeijassa, kunhan ymmärrät muutamat ruotsinkieliset käskyt, niin kuin go po, käy päälle. Uplantilainen vapaaherra ja elimäkeläinen vapaaherra olivat ihan varmasti tasa-arvoisia ja heillä oli aatelisarvoon ei vaikuttanut se, että kumman läänitykset on tuolla ja täällä. Ja joku Kouvolan seudun Kymenlaakson talonpoika oli yhtä tasa-arvoinen, yhtä mitättömillä oikeuksilla varustettu kuin gotlantilainen talonpoika, rengit, piiat, emännät. Säätyjen kannalta asia oli ihan yhdentekevä. Mutta käytännössä Suomi oli kaikkea muuta kuin tasavertainen elämänmenoltaansa Ruotsin suurvallassa.
Nimittäin Suomessa ei ollut mitään luonnonvaroja, Suome ei kannattanut koskaan puolustaa. Täällä ei ole järvimalmia, ainoa ulkomaan vientituote, terva, on käytännössä bulkkia. Meillä ei ole mitään tullituloja, tihkuvia jokireittejä, Saksan kauppakaupunkia. Täällä ei mitään hyötyä Karlen suojata tai edeltäjänsäkään suojata Suomen itärajaa Viipurissa tai Kymijoella. Sanoin äsken, että Suomella ei ollut mitään luonnonvaraa 1700-luvun alussa. Se oli oikeastaan kompa. Suomella oli yksi hitaasti uudistuva, erittäin tärkeä luonnonvara. Nuoret miehet. Niitä raastettiin veriverona kymmeniä tuhansia. Aina ruodusta nypittiin ja nypittiin. Rykmentit täydettiin sukupolvesta toiseen. Sotilas oli pitkään yhtä epäsuosittu vanki kuin pakkotyö. Yhtä epäsuosittu ammatti kuin pakkotyövanki. En usko, että Kymenlaaksossa oli 1700-luvun alussa edes poikasakke, jotka haaveilivat pääsystä kuoleman kentille ja jotenkin leikkivät kepeillä Karle 12 miekkailuita. Sota näytti kasvonsa vähintään kerran sukupolvessa. Rahvas ties hyvin, mistä oli kysymys. Suomen onnettomuus, Suomen kohtuuttomat tappiot suurvalta-ajan sodissa johtui siitä, että aika tehokas hallintokoneisto, metsät oli kuitenkin rajallisia, ei voinut paeta takamaille samalla tavalla kuin Siperiaan. Tehokkaasti saatiin ruoduista nypittyä verivero vuodesta vuoteen. Oli kuitenkin kontrolloitu mahtivaltion alamainen maailmankolkka. Ja Suomen miehille kävi suuressa pohjansodassa 4 tai 5 kertaa kylmät. 1700, kun sota syttyy, niin äkkiä kaikki määräjakoiset joukko-osastot kasaan vaikka Narvan taisteluun, jossa oli 40% suomalaisia marraskuussa 1700 sitä voittamaan ja sinne kaatumaan. Seuraava erä, Narvan voittajat paljolti kuolivat pilkkukuumeeseen, piti täydentää Baltian varuskunnat, Tallinna, Narva ja Riika, tärkeät linnoitukset. Ei muuta kuin perustetaan uudestaan samat rykmentit jokaisessa Suomen maakunnassa, ratsuväki- ja jalkaväkirykmentit, sinne vaan. Ja nämä rykmentit kuoli kulkutauteihin, nälkään, epähygieniaan, oikeastaan ilman mitään taisteluita vuoteen 1708 mennessä. Sitten alkaakin jo kivat Riikan ja Viipurin piiritykset. Antautumisissa menetetään kokonaisia rykmenttejä, sikäli kun siellä ei enää ketään elossakaan, ja nämä kuljetetaan vankeina Siperiaan. Suomen miehet, Suomen kaksilahkeiset, oli täysin lopussa jo siinä vaiheessa, kun sota siirtyi murhanenkeli Suomeen vuonna 1713. Piti totisesti pahnan pohjimmaiset henkisesti ruumiisesti alamittaisetkin miehet repiä ruotuun Helsingin Kostian virran taisteluihin ja sitten kohta lopputuhoon Etelä-Pohjanmaalla. Miesten vähyyttä kaikissa Suomen maakunnissa 1710-luvun alussa kuvaa se, että sinne katselmuksiin tuotiin jotain pikkupoikia, jotka eivät osanneet edes kunnolla kepillä huitoa ilmaa. Ja ihan vakavissaan myöskin voudeille tarjottiin jotain 65-vuotiaita sokeita äijiä, että ottakaa, tämä ei meidän kylässä ole muutakaan. Murhanenkelissä kerroin pitkään myöskin yhdestä sotilaspoikatytöstä, Anna Juhosta, joka 3-4 vuotta kävi aivan täydestä ja vähän paremmastakin Arfeltin armeijassa. Ei häntä ollut kukaan viittinyt tarkastaa. Kaikki oli tyytyväisiä siitä, että ei viedä miestä tästä ruudusta. Sotilaspoika, tyttö, kaikki mokomin kelpaa, jos vaihtaa hameen housuihin. Tämä miesten vähyys koski oikeastaan kaikkia elinehtoja suomalaisperäisissä asioissa. Olen kirjassani kuvannut 3 Suomen ennätystä, tai oikeastaan 2 Suomen ennätystä ja 1 Pohjoismaiden ennätystä, jotka noin murheellisissa mielissä tapahtui suuren pohjan sodan jälkimmäisellä puoliskolla. Ensimmäinen Suomen ennätys, mikä ei ollut tosiaankaan leikin asia suomalaisille vuonna 1708, on Suomen historian kaikkien aikojen suurin joukkoteurastus. Huomatkaa sana teurastus. Mä en puhu taisteluista teurastuksena, vaan nyt on kysymys eläimistä, järjettömistä luontokappaleista, tarkemmin sanottuna hevosista. Napoleon väitti, että armeija marssii vatsallaan, ei pidä paikkansa, armeija marssi kavioillaan. Mitään
suurisuuntaista operaatiota ei voinut tehdä Itämeren alueella talvella, kesällä ei muulloinkaan ilman hevosia. Ja ne hevoset oli tosi tiukassa, jos mahdollista vielä tiukemmassa kuin miehet 1700-luvun alun Suomessa, niitä oli aika vaikea kätkeä takametsiinkään. Ja armeija tietenkin molempiin suuntien kulkiessa otti joko pakolla tai jollain millä lie asiakirjalla viimeisen jälkeisetkin elikot jokaisesta talosta. Suomen yhteen kaikkien aikojen suurisuuntaisempaan sotaretkeen riivittiin kasaan 6000 hevosta syyskesällä 1708. Ja tarkoituskin oli aika mielenkiintoinen noin 300 vuoden päästä ajateltuna. Suomalaispitoinen 10 000 miehen 6000 hevosen armeija yritti tappaa äiti Venäjän kohtuun vasta perustetun Peterborgin eli Pietarin kaupungin. Se oli riitty monimutkaisiin sotatoimiin. Karl 12 heilu samaan aikaan Ukrainassa ja Sisä-Venäjällä, mutta näillä ei ollut mitään yhteyttä, koska keskenänsä viestimahdollisuutta ja operaatio Pietariin meni monesta syystä pieleen. Suomalaiset eivät pystyneet rynkyttämään edes Pietarin paaluvarustuksia, mikä on harmi. Jos olisivat vallanneet Pietarin 1708, niin olisimme säästyneet monelta 1900-luvun maan vaivalta, luoja paratkoon. Mutta kohti ennätysteurastusta. Suomalaiset joutuvat melkoiseen liemeen ahdinkoon pinteeseen. Pietari jäi valtaamatta, huolto karahti täysin, loppu muona ja rehu jäivät tavallaan saaroksiin umpikujaan Kolkanpään niemessä Inkerinmaalla lokakuussa 1708. Saivat jollain ihmeellisillä viestityksillä paikoille laivaston, joka haki melkein kaikki 10 000 miestä turvaan, aseet kulkivat. Mutta 6 000 hevosta eivät mahtuneet laivoihin. Mitäs niille sitten tehtiin? Ei ollut pahemmin eläinsuojeluyhdistyksiä paikalla. Nämä 6 000 hevosta yhtenä tai kahtena synkkänä myrskyisenä yönä teurastettiin Kolkanpään rantaan, tai oikeastaan ne vuojustettiin, eli kintustettiin. Niiltä leikattiin vain muutama tärkeä jänne jalasta poikki, että vihollinen ei pysty käyttämään tuommoista valtavaa ratsunpäin pohjaa hyväksensä. Ne on mahtanut olla melkoinen kiljunta ja mylvintä lyhtyjen valossa, kun sotilaat yrittää hoitaa velvollisuutensa ja tökkii sinne ja tänne ja samalla ryysii itsellensä paikkoja laivoista. Ja tuo Kolkanpään katastrofi, jota on ehkä liian vähän tutkittu, minun mielestä enteli Suomen siviiliväestön moraalin murtumista. Ihmiset palailevat Viipuriin oluttuvissa, kertovat, että aha, tämmöinen retki tuli tehtyä. Meidän Virma ja Polle ja Tähti eivät sitten palaakaan kotiin. Tämmöiseen hyötytarkoituksiin armeija pakko ottaa viimeiset hevosemme. Niin ihmisten siviiliväestön kestokyky murtu. He eivät olleet varsinaisesti suomalaiskansallisia, vaan esivaltavastaisia. Siitä lähtien oli vallalla ajatus, että ei me anneta noille mitään, painukaa helvettiin täältä ja antakaa meidän jotenkin elää rauhassa. Sissit ja venäläiset on pienempi paha kuin Ruotsin esivalta. Ja armeija ei oikein saanut kuljetuksiansa millään lailla lävitse. Mutta Suomessa oli sellaisia miehiä, joiden taistelutahtoa mä todellakin hämmästelen. Siis vaikka he olivat lähtökohtaisestikin pahnanpohjimmaisia, tosi huonossa fyysisessä kunnossa, aliravittua, söivät semmoista pikaruokaa, jossa jauhamattomat jyvät sekoitettiin johonkin kuravelliin ja kulautettiin kurkkuun. Siitä huolimatta monet suomalaiset sotilaat pysyivät 10 vuotta, 20 vuottakin ruodussa. Tämä suomalainen sotilasaines, joka ehkä voisi kyllä nykyisin pärjätä leuanvedossa ja Cooperin testissä alokkaille siitä syystä, että elämäntaistelu oli niin kovaa valmennusta heille, niin joutui viimeiseen ratkaisevaan Suomen ennätykselliseen koitokseensa helmikuussa 1714 Isonkyrön pitäessä Napuen kylän lumisilla pelloilla. Taas vertailen talvisotaan, vaikka se on jossain määrin räävitöntä. Talvisodan verisimpänä päivänä 6. maaliskuuta 1940, joka jäi myös jatkosodan verisimmäksi päiväksi, kaatui vain 816 suomalaista, enimmäkseen nuorta miestä. Sanon vain siksi, että rintama oli 1500 kilsaa. Heidät tapettiin rumputulella, miinoilla, ilma-aseilla, konekivääreillä, kaiken maailman
vehkeillä. Ja Suomessa oli tuohon aikaan 4 miljoonaa asukasta, eli 816 per päivä. Ei tunnu oikeastaan missään. Mutta Napuen kylässä 19. helmikuuta 1714 kaatui 2645 Ruotsin armeijan sotilasta, melkein kaikki suomalaisia. Ja he kuolivat 2 tunnissa muutaman hehtaarin alalle, ja lähes kaikki tapettiin teräaseilla siitä syystä, että loppurytäkässä ei ollut enää aikaa ladata pyssyjä. Lisävertauksia. Talvisodan kuuluisin pitäjäkohtainen murhenäytelmä 5. maaliskuuta 1940 nurmoolaiset Äyräpään kirkonmäellä. 38 ukkoa samasta pitäjästä. Seuraavana päivänä hiukan verisempi Laatokan Petäjäsaaressa kaatui 46 rantasalmelaista, mutta Napuessa kuoli isosta kyröstä, vähästä kyröstä, Lapualta, Laihiasta, kustakin yli 150 miestä samasta pitäjästä. Siitä syystä, että Pohjanmaan rykmentti oli täysvahvunen ja nostoväki kerkesi siitä lähitantereelta. Ja tämmöinen suonen isku siis kyli, jossa oli ehkä valmiiksi tolpilla vaan muutama asekuntoinen mies. On ollut aika kiva homma suksi lähetillä hiihdellä sinne kotipitään ja sanoa, että hei, ei teille tarvitse kertoa erikseen kuolen viestiä. Ne jäi kaikki sinne niin. 2645 vainajaa, kenen vika? Mun mielestä syyllistää voi Carl Gustav Arfeltia, kenraalia, joka on Välskärin kertomuksissa Topeliukselle sankaria, jonka jälkimaine on erittäin hyvä. Ja hän olikin tunnollinen, kouliintunut, viisikymppinen ukkometsä, matso, välitti miehistänsä enemmän kuin tuon ajan sotapäälliköt yleensä, henkilökohtaisesti rohkea, näytti esimerkkiä, mutta yksi häneltä puuttui ja sen mukana kaikki. Arfeltin kohtalona oli se, mitä Napoleon sanoi, että kenraalilla pitää olla ennen kaikkea onnea. Ja Arfeltillä ei ollut koskaan onnea. Kaikki, mihin hän ryhtyi, meni verisesti vitakkoon. Ja hän oli myös liian kunniamies. Joku varovaisempi heppu, joka olisi ajatellut vähemmän jälkimainettansa, olisi lähtenyt Napuesta karkuun, polttanut lähikylät ja hajauttanut joukot metsiin, päästänyt nostoväen kotiinsa. Mutta Arfelt ajatteli ratkaisevilla hetkillä, että mua pidetään pellenä, mun jälkimaineeni mustuu, mä en ole mikään oikea kenraali, aatelismies, vaan pelkkä sissipäällikkö, jos mä en nyt edes yritä puolustaa tämän maan vihoviimeistä kolkkaa. Ja siitä syystä Napuessa kävi niin kuin kävi. Suomalaiset jäivät saharoksiin aavalle pellolle. Huono ratsuväki ei pystynyt heitä suojaamaan ja tuommoinen katastrofi tuli. Suomalaiset taistelivat Napuessa ihan urhoollisesti, mutta he eivät pystyneet pakenemaan niin kuin kaikista muista suuren Pohjansodan kenttätaisteluista. Sanon Napuesta ja muistakin koitoksista yhden lohdutuksen sanan, vaikka mua surettaa 2645 enemmän tai vähemmän turhaa vainajaa. Emme me huonolle hävinneet. Venäläiset oli vuonna 1714 maailman ylivoimaisesti parhaita talvisotijoita. He olivat tottuneet käyttää hiihtojoukkoja Siperiassa, jonne ei voinut mennä ratsuväen kuormaston karavaaneilla ja Kaukasuksen vuorella. Suomen armeijassa tai Ruotsin armeijassa ei ollut yhtään ainoata hiihtokomppaniaa. Venäläisillä oli monta hiihtopataljoonaa ja oikeastaan parempi paikallistuntemus kuin Ruotsin monikansallisen armeijan saksankielisillä upseereilla. Suomen ennätys numero 3 tai Pohjoismaiden ennätys. Kaikkien aikojen pahin tai eniten kuolonuhreja vaatinut luonnon onnettomuus. Käsittääkseni aika vähän tunnettu tarina, ja en usko, että tietokilpailukysymyksenä juuri kukaan pystyisi siihen vastaamaan. No, luonnononnettomuus on tulkinnanvarasta. Sotahan siinä luonnononnettomuudessa oli mukana isolta osin. Mutta kuitenkin tämmöinen numeraalinen fakta, ainakin mua yllätti, en minä ollut pari vuotta sitten kuullut, että muutaman vuorokauden aikana tammikuussa 1719 jääty kuoliaksi 3000 etupäässä suomalaista miestä Norjan tuntureilla ja muutamina lähipäivinä välskäreiden käsittelyssä, amputaatioissa, verenhukkaan vielä 700 lisää. Ja 3700 vainajaa, aika paha juttu siihen nähden, että Estoniassa hukkuko siellä 900 matkustajaa suunnilleen, mikä poru siitäkin syntyi
siis aiheesta. Tuo Norjan katastrofi, jota minä murhanenkelissä pitkään kuvaan, on hyvin vähälle jäänyt suomalaisessa kirjallisuudessa. Ei siinä mitään kansallista tabua, ei ehdon tahdon karteltu, mutta jotenkin historia on mielekkäämpää tehdä semmoista paikoista, jotka on tuossa nyt lähellä läsnä ja jostain dramaattista taisteluista. Norjalaiset, tanskalaiset on tutkineet tuntureiden kuolinmarssia paljon, mutta ei suomalaiset. Suomalaiset on siitä yhtä ainoita kokonaista kirjaa julkaisseet, vaikka lähdetilanne on erittäin hyvä. Selitän sen lyhyesti, en jaksa toivoa, että kaikki ostaisi tai kirjastostakaan lainaiskirjan, niin haluan tämän Pohjoismaiden ennätyksen piirtää teidän mieltenne kartalle. Mistä kaikki lähtee vuonna 1718? Mitä helvettiä ne tuhannet suomalaiset, pohjalaiset, uusmaalaiset, kymenlaaksolaiset, viipurilaiset sotilaat yleensä tekivät Norjan tuntureilla kaikista paikoista? Sen jotenkin vielä ymmärtää, että he käyvät Riikassa kuolemassa ruttoon tai Pultavassa ottamassa keklua keuhkoon, mutta miksi juuri Norjan tuntureille? Johtuu siitä, että vuonna 1718 Karle 12 Rautasessa Kallossa alkoi viirata. Hän oli ollut 10 vuotta sitten, näin sanoi valistusfilosofi Voltaire, Euroopan mielenkiintoisin ihminen. Marssin kasvatti, herran voideltu, aivan loistava kenttätaisteluiden johtaja, jonkinlainen Master of the Universe, jolla oli virtaus hallussansa. Ahkera, karismaattinen, kestävä tyyppi, oikein soturikuningas henkeä ja vereä, eikä minun mielestä edes kusipää 1700-luvun monarkkien yleisellä mittareilla. Mutta kun hän otti maailmanhistoriallisesti pataan Pultavassa, joutui 5 vuotta vääräuskosten turkkilaisten armolla elää maanpaossa, koko valtakunta luhistui alta, niin hänelle tuli mielenterveysongelmia tai ainakin semmoisia tiloja, että nykyisin ilman muuta luokiteltaisiin työkyvyttömäksi. Ei hän ollut vuonna 1718 enää täysissä järjissänsä. Hän suunnitteli ennen tuota suomalaisten tunturi kuolonmarssia muun muassa liittoa Madagaskarin merirosvojen kanssa. Kaikki järjelliset liittosuhteet oli jo menneet pilalle Itämeren alueella. Merirosvo toisi saaneet ainakin komeen keulakuvan pursiinsa. Ja suomalaisten kannalta kohtalokas suunnitelma koski Englannin vallanperimysjuonia. Karle 12, joka oli sodassa melkein puolta Eurooppaa vastaan, hänellä oli yhtään liittolaista, ajatteli, että jos mä autan Englannissa jakobiitit valtaan, stuartit valtaan ja kukistan jakobiitit, niin nämä skotlantilaiset kiitollisuudesta antaa mulle armeijan tai ainakin laivaston, jolla mä pystyn kääntämään suuren pohjansodan Itämeren piirissä. Ongelma oli siinä, että miten nämä sarkatakkiset suomalaiset ja yhtä huonokuntoiset ruotsalaiset saadaan Skandinaviasta jonnekin Skotlantiin saakka. Tanskalaisilla on merenherruus, eikä Ruotsilla ole enää kunnollista kuljetuskelpoista laivastoa tai välttämättä satamiakaan. Niin tästä syystä ilmeisesti, tai sitten muuten vaan valtaamisen ilosta, Karle 12 päätti napata Tanskalta Norjan, joka oli kyllä ihan luonnonvaroista rikas alue. Siellä oli turskaa, kuparia, Suomeen verrattuna hyvinvoipaa seutua. No ihan hyvä idea, Norjahan oli siinä nurkan takana, mutta miten tuntureita voi ylittää, kun muistamme, että armeija marssii kavioillaan? Miten voi 10 000 suomalaista Keski-Ruotsista ponnahtaa Trondheimiin, kun tuntureiden yli ei mene tietä, ei voi kärryjä käyttää ja lähtivät syyskesällä, eli rekikään ei tule kyseeseen. No Karle 12 oli tuohon nerokas idea, hän oli Turkissa, Kreikassa maanpaossa huomannut, että muulithan menee vaikka mistä lävestä ja niihin voi laittaa satulaseja säkkejä, jotka vähän kompensoivat rekiä ja kärryjä, niissä kuitenkin saa 100 kiloa, 200 kiloa kamaa kulkemaan. Satulasäkki huollolla pitkospuita rakennellen varmaan huonommissa maasto-oloissa kuin jatkosodan Itä-Karjalassa suomalaiset lähetettiin Jämtlannista tuntureiden ylitte valtaamaan Trondheimia. Yksi ongelma oli siinä, että hevoset ei pysty syömään kanervaa ja jäkälää, huolto tavallaan kuolla kupsahteli alta ja jos joku hevonen takaisin Jämtlantiin menikin, niin se oli käyttökelvoton, ei pystytty käynnistämään ja laittamaan uudelle reissulle. Eikä suomalaiset Armfeltin johdossa yhä pystyneet kunnolla rynkyttämään Trondheimin portteja, olisi tarvittu järeitä muurimurtajia, tykistöä, tosi hyvin linnoitettu kaupunki Valtameren syleilyssä. Huoltokatastrofin takia peli alkoi se olla selvä jo marraskuussa 1700.
18. Mutta sama juttu kuin talvisodan ja jatkosodan pahimmissa tapahtuksissa. Arafat ei voi uhmata kuninkaan käskyä. Hän ei voi häippästä sieltä Norjasta ja sanoa, että tästä hommasta ei tule yhtään mitään. Näytti siltä, että Onnetar pelastaa suomalaisarmeijan Trondheimin edustalla. Nimittäin Karl 12 sai viimeinen marraskuuta Fredrikstenin linnoituksen edessä kuulan rautaseen kalloonsa ja kupsahti just sattuvasti oikealla hetkellä, joko murhattuna tai sitten vain Jumalan armosta armeijan hyvää tuuria. Ja heti kun Kaari oli kuollut, niin koko armeija sai perääntymisluvan, äkkiä lopetetaan tämä hullu Norjan sotaretki takaisin Ruotsiin sieltä. Mutta suomalaisille koitu pohjoismainen historian pahin luonnononnettomuus tietoliikennekatkoksen vuoksi. Fredrikstenistä, siis nykyisen Oslon Kristianian läheltä Trondheimin lääniin, on suunnilleen 400-500 kilometriä linnuntietä. Eli käytännössä jotain jyrkkiä, tiettömiä tuntureita tai hankalia laaksoja kiertämistä. Mutta siitä huolimatta tuon reitin 400-500 kilometriä olisi joku ratsulähetti, jotka oli tuon aikakauden kaikkein kovimpia äijä pystynyt ratsastamaan 7 päivässä tai 10 päivässä kelillä kuin kelillä. Ja jos näin olisi käynyt, niin suomalaiset olisi pelastunut. Mutta byrokraattisen erheen takia kaikilla oli mietittävää paljon, kun kuningas kuoli. Suomalaisten perääntymislupa kiersi Tukholman ja maaherrakaupunki Gävlen kautta ja tuli 4 viikkoa myöhässä Trondheimin lääniin. Arfet saa vasta 28. joulukuuta varman luvan. Huhuja on kyllä kuulunut, että kuningas on kuollut, sä saat perääntyä hyödyttämät retkeltä Ruotsiin saakka. Kalenteri 10 päivää jäljessä nykyistä, eli eletään oikeasti loppiaisen seutuja. Arfet tietää, että mulla on hyvin paha ongelma, ei pelkästään muonassa ja hevosissa, vaan vaatetuksessa. Nimittäin hänen suomalaiset sotilaansa olivat jo ennen tunturiretkiä muistuttaneet antiikin sankaripatsaita yhdessä katsannossa, niukassa vaatetuksessa. Armeija kärsi huoltopäällikkönsä mukaan vaikeasta alastomuudesta, alt för svårt nakenhet. Tuntureilla arvatenkin 20 asteen pakkasessa on kengättömiä, päähineettömiä, käsineettömiä ihmisiä, joilla ei ole asettakin alla paitaa. Mitä sitä paita päällä herrastelemaan, niin kuin olisi parempikin. Ei tietenkään ole telttoja, ei sisämajoitusta. Nuotion ääressä on käsittämätöntä, että he yleensä kestivät siellä ja karkureita ei ollut kuin muutamia prosentteja. Tämän vaikeasti alastoman armeijan kanssa Arfeldin pitäisi pikapikaa peräyttää tuntureiden yli 50 kilsaa Ruotsin puolelle. Ja ei ollut käytössä vuonna 1718 sääennustuksia. Ainoa tapa on etiäiset, rukous, päätellä taivaan merkeistä, että jos nyt on oikein hyvä keli, vaikka semmoinen -2, -3, että kamara on kiinteä eikä upota räntä ja selkeätä, ei ole tuulta, niin äkkiähän tästä pyyhkäisee, kun tuntureilla kuitenkin siellä ei ole pusikoita, tavallaan helppokin maasto hyvällä kelillä, kun kulkee pelkillä jalkaneuvoilla. Arfeldt oli pakko ottaa se riski, hän arvasi ja hän arvasi väärin, koska hän oli huono onninen kenraali. Suomalaiset on uuden vuoden päivänä 1719 puolivälissä tunturirinnettä. Kölivuoriston takaa Atlantista nousee musta usva myrkkytuuli, näin kertoo aikalaistodistaja sotapappi Nils Idman. Arviolta 20-30 metriä sekunnissa lumimyrsky. Edes hevoset ei näe puolta metriä edemmäs, ne harvat, jotka oli vielä elossa. Ja ehkä pakkasta, vaikka mittareita ollut käytettävissä vesien jäätymistä päätellen 10-20 astetta, niin mikä läpäisyvoima tulla onkaan alastomiin kehoihin, jotka on sitä paitsi nälän näännyttämiä, ei mitään rasvakerrosta ei ole suojana. Suomalaiset jäätyi kuoliaaksi muutamana päivänä ja valkeana yönä muun muassa sillä tavalla, että 12 ukkoa menee ringissä tällä tavalla lämmittelemään ja ehkä vähän kiertää, että tuuli ottaa välillä tonne puoleen. Sitten kun tulee 13 mies siihen, että pääseekö mahduksi mukaan ja hän tönii itsellensä tilaa, niin kaikki kaatuvat jäykkinä pökkelöinä maahan. 3000 miestä muutamassa vuorokaudessa
Ja sen jälkeenkään ei ollut odottamassa Ruotsin puolella mitään lämmintä mehua ja hernekeittoa tai lääkintäjoukkoja. Välskärit oli käytännössä käsityöläisiä timpureita, jotka osasivat hyvin käyttää tiettyjä työkaluja. Ja nämä amputoi sitten. Amputaatio oli ainoa käypähoito, ainoa ensihoito kuolion takia. Käsiä, jalkoja, sormia, kaikkea mahdollista, mitä vaan kasautuu röykkiöinä sinne Duvedin pikkuseen kylään. Jos Suomen armeija joskus on ollut lujimmilla kuin tammikuun ensimmäisenä päivinä 1719, niin minä syvästi ihmettelen. Ihmettelen myös sitä, että miten nämä tunturimarssin napujen näkijät, kokijat, jotain ehkä tietäisin, olinhan siellä minäkin tyypit, kestivät hengissä sodan jälkeen. Et miten he sopeutuivat siviilielämään ilman kummosia ohituskaistoja, ilman psykiatreja, paloviina ainoana psyyken lääkkeenä. Lukee katselmusrullista, siellä ei paljon kerrota sielunmaisemasta eikä oma ääni kuulu sotilailta, mutta siellä kerrotaan, minkälaisessa fyysisessä kunnossa nämä Norjan harvat veteraanit elon jääneet olivat. Esimerkiksi sellaisia ukkoja Uudenkaupungin rauhan jälkeen palaili Kymenlaaksoon, oliko Lapinjärven Rutumin ruodusta kotoisin oleva mies, jolla katselmusruudella mukaan vasemmasta kädestä puuttuu keskisormi, amputoitu tai sitten jossain haaverissa mennyt. Oikeasta puuttuu peukalo ja nimetön. No se on vähän siinä ja siinä, ei pysty kunnolla lataamaan muskettia, vääpeli. Ja luutnantti ajattelevat, että kelpaako tämä enää riviihin. Mutta sitten hän kertoi vielä, että niin, multa on vasemmasta jalasta amputoitu jalkaterä. Ja oikeasta jalasta on polvi rusahtanut sillä tavalla, että se on käytännössä keppi. Niin, ja sitten mun selkäni meni jotakin rynnäkkötykkiä nostaessa Trondheimin edustalla. Ja tämmöinen kaveri haluaa vielä pysyä armeijassa siitä syystä, että hän ajattelee, että armeijassa mulla on kuitenkin joku perusturvallisuus, toive saada joka päivästä leipää, kun jos mut potkitaan pois sotilastorppaa, jonka pellot on pensastuneet, niin siellä mä kuolen varmasti nälkään. Kyllä mä ihmettelen suuren pohjansodan suomalaisten henkeä, miten hyvin he jaksoivat kärsimyksiänsä sodassa ja sodan jälkeen. Siihenkin nähden, että eivät he taistelleet oikeasti enää minkään isänmaan tai kodin ja uskonnon puolesta. Näille ihmisille oli ihan sama. Ei he ole kuningasta koskaan nähneetkään. Ja kansallisaate ja Ruotsin värit, tunnukset, symbolit olivat heille ihan kaukaisia abstraktioita. Ja taas vertailen talvisotaan. Talvisodassa ne ihmisten jaksaminen ei mun mielestä sikäli ole ihme, että he tiesivät, minkä puolesta he taistelevat, puolustavat kotiansa, myöskin kommunistit, sosiaalidemokraatit. Ja talvisodassa, vaikka oli huolto-ongelmat, niin kyllä kai se nyt kuitenkin useimmilla oli jonkinlaiset jalkineet ja päähineet lumipullun alla muutakin kuin villapaita. Ja talvisota, kuten sanottu, kesti vain 105 kunnian päivää. Mutta ajatelkaa, miten kova motivaatio on ollut näillä Norjan retken veteraaneilla, jotka on 20 vuotta taisteleet alun perinkin vastenmielistä sotaa, johon heidät on pakolla otettu. Sillä asenteella, että niin, mä otan täällä nyt peistä niskaan ja pistintä suoliini, korvennun kenttäkuumeessa, kuolen ruttoon, jäädyn alastomana Norjan tuntureilla ja samaan aikaan tiedän, että siellä kotipuolessa vihollinen joukko raiskaa mun muijaani ja lapseni kuolevat nälkään siitä, että kukaan ei puolusta Suomen maata. Sääli, että näistä veteraaneista torsoista kotiin palavista ei tehty mitään mielipidehaastattelututkimuksia. Mikä ihmeen voima heidät piti siellä rintamilla nuotioilla yllättävän urhoollisesti vielä taistelemassakin. Lopuksi vielä haluan lausu kommenttini, mitä älyä sotahistoriaan yleensä tutkijat tai menneisyyden ankaria aikoja, jotka minua vainoavat aina työpöydälle, niin päätyvät sen mieluummin kuin iloiset, onnelliset, aurinkoiset vuodet. Mä en edusta sitä ajattelukantaa, että ennen oli miehet rautaa ja savupirtit puuta ja kaikki nykyajan leikkauslistat ja nuorison syrjäytymiset, kestävyysvajeet, ikääntymiset on pelkkiä itikan pistoja ja lässy. Ei historiaa kannata lukea sillä tavalla. Mä ajattelen sitä enemmän myönteisesti voimaannuttavana kokemuksena, kärsimysten suhteellistajana, semmoisena, mikä antaa meille ilopillereitä ja kipulääkettä.
Kun lukee suuren Pohjansodan ihmisten kärsimyksiä, niin mun mielestä tulee joskus ainakin semmoisia mielialoja, että ehkä mä nyt jotenkin näistä mun nuhasta ja yskästä ja työuupumuksesta ja lainan lyhennyksestä ja mukuloiden kiukuttelusta ja muijan niskottelusta selviän, jos nuo edellisetkin sukupolvet on todistettavasti selvinneet läpi elämästänsä enemmän tai vähemmän hengissä. Tällaista kärsimysten suhteellistamista, kipulääkettä ja myöskin menneiden polvien esi-isiemme kunnioittamista minä arvelen ihmishistorian tarkoitukseksi ja merkitykseksi. Kiitos. Kysymyksiin, vastaväitteisiin on varattu kosolti aikaa. Mikrofonia kaiketi kuljetetaan, ellei ole poikkeuksellisen kovaäänisiä ihmisiä. Minua kiinnostaa noiden hevosten kohtalo sotaretkillä, tuollaisilla pitkillä vuosia, vuosikymmeniä kestäneillä epäinhimillisissä olosuhteissa. Niistä selvisi varmaan hirveän vähän. Mä muistelin, että toisessa maailmansodassa 80% hevosista kaatui. Voin kuvitella, että aikaisemmin vielä enemmän. Ja mahdollisesti vielä tarvittiin sitten, kun nämä eläinparat siellä olivat kuolleet surkeasti, niin niitä tarvittiin edelleenkin. Saatiinko jostain näiden sotaretkien aikana lisää? Eläimethän eivät olleet 1700-luvun alun suomalaisille pelkästään työkaluja, vaan ystäviä ja talon turvia, varsin järjellisiä luontokappaleita. Niiden pakko-ottoa itkettiin ihan samalla tavalla kuin, tai enemmänkin kuin huonon rengin. Niitähän kuoli paljon jo merikuljetuksissa, hevosen vatsa ei oikein hyvin kestä sitä. Ja samaan aikaan riehu karjataudit. Niin suuren Pohjansodan isovihan lopulla siis hevoskanta oli kyllä ihan anhittomissa, että tavallisilla talonpoilla ihmisten lihasvoimalla piti kyntötyöt tehdä ja monta kymmentä vuotta kannan elpyminen kesti. Vielä tuosta Kolkanpään Suomen ennätysteurastuksesta 6000 hevosta teurastettiin ja vuojustettiin kahdessa yössä, niin tänä päivänä Suomen suurimman teurastamon kapasiteetti on 400 nautaa vuorokaudessa, eli kyllä siinä on ollut touhuamista. Joo, kiitos. Erinomainen luento. Kiinnostaa, kun on kuullut joskus sanottavan, että näiden ison vihan seurauksena, suuren Pohjansodan seurauksena, niin Suomesta vietiin Venäjälle enemmän orjia kuin mitä 1700-luvun aikana asukaslukuun suhteutettuna koko Afrikasta vietiin Amerikan puolelle. Että pitääkö tämä väite paikkansa, että oliko tosiaan näin paljon? Ja mikä sitten näiden orjien kohtalo, onko sieltä mitään tarinoita, että on kuullut, että niitä on ihan Persiaan saakka sitten myyty, niin voitko tästä jotain kertoa? Pitää paikkansa. Kustaa Vilkuna on laskenut, että 20 000-30 000 suomalaista vietiin suuren Pohjansodan aikana orjiksi Venäjälle, siis 400 000 asukkaan maasta. Ja orjathan ei ollut tietenkään vanhoja lahoja, ukkoja, akkoja, vaan niitä arvokkaampia nuoria ihmisiä. Väkilukuun suhteutettuna tosi kova prosentti. Ja ne olivat nimenomaan orjia. No, ei ollut polttomerkkiä, että kuka on työperäinen pakkosiirtolainen ja kuka on sotavanki ja kuka on orja, mutta heitä ostettiin ja myytiin kahden portaan tukkukaupassa ja sitten loppukäyttäjälle venäläisille pajareille, joilta maaorjat oli kuollut sodassa. No, ihan orjia. Eli siinäkin mielessä on aika naurettavaa nyhki, että Suomella olisi jotain kiitollisuuden velkaa afrikkalaisille neekereille Ranskan ja Englannin ja Saksan kolonialismista.
Hyvin vaikea kysymys, jota voi pohdiskella 1900-luvun poliittisen historian tai suomalaisen kansanperinteen kautta. Pohjanmaalla ilman muuta oli ryssän viha, ryssän pelko, kauheat verilöylyt Hailuodon kansanmurhassa, 800 siviiliä ja monen vuoden terroriolotila. Mutta sitä mä en ole yhtään varma, Kymenlaaksossa jäikö siitä nyt hampaan, kun kyllä jo aikalaiset jollakin tasolla tajusivat, että ei enää mitään kummoisia sotarikoksia. Normaali meininki 1700-luvun Euroopassa samalla tavalla suomalaiset, ruotsalaiset voimansa päivinä riehuivat Baltiassa, Venäjällä ja Ukrainalassa, että ei ehkä riittänyt venäläisten saatanallistamiseen. Ja suuri pohjansotahan oli etnisenä konfliktina hyvin monimutkainen, puhutaan venäläistä tai kasakoista, mutta niitä oli 15 eri kansalaisuutta vähintään, ja suomalaisiakin oli paljon sitten paremmassa, voittavammassa armeijassa, siis omien periaatteessa maamiehiensä vastaan. Et se ei ollut ihan yksioikoinen suomalaiset vastaan ryssät asetelma. Siis mua paremmat Venäjän tuntijat, esimerkiksi Timo Vihavainen, on käsittääkseni päätyneet siihen, että ryssäviha Suomessa on aika lyhytaikainen ilmiö. Siis itsenäisyyden ajan 2 vuosikymmentä vuodesta 1918 lähtien. Eli esimerkiksi 1800-luvulla, silloin kun Suomi Venäjään kuuluu, ei ollut merkittävää ryssäviha, vaan päinvastoin aika myönteisesti. Varmaan kun kaikki isännät tapettiin, niin ainakin parhaille taloille löytyi sitten töiden jatkajia. Ja väestökadossa helpottivat osaltansa venäläiset miehitysjoukot. Isossa Kyrössä Napuen taistelun jälkeisenä vuonna syntyi 35 kirkon kirjoihin merkittyä lasta, ja niistä 27 pappi virallisestikin merkitsi väkivaltaisen vieraan, eli venäläisen raiskaajan tai muuten vaan makaajan isäksi. Et se hämmensi väestösuhteita tuo terrorin olotila 1710-luvulla. Niin vaihtuvuutta tarkoitat joukoille? Joo, ne piti 4-5 kertaan perustaa aina rykmentit uusiksi. Ja otti aivoon, siis suurella vaivalla saat jonkun pakotettua lähteä ruotumies, sitten tulee viesti, että niihin kuoli kulkotauti jo laivauksella, että kaivakapas nyt jostain uusi ukko tilalle. Ja varusteetkin maksoi paljon. Se oli tosi autioittava pitkä kärsimys. Näytelmä. Alkujaan sotaväkeen joutui ehkä neljänneksi paras tai huonoin poika perheestä tai joku renki, vähän syrjäytynyt kaveri, häirikkö, jolla ei ollut niin väliäkään, mutta kyllä miehet loppu vuoteen 1713 mennessä siinä määrin, että ihan vakaa isäntäkin saatettiin pakko-ottolaisena viedä väkeen. Joo, tai ainakin häntä tarjottiin, että ottakaa toi, kun ei muuta ole. Venäläisistä on huonommat lähteet. He itse rehentelivät, ettei kaatunut kuin 500, mutta kyllä mä uskon, että joku 1300, 1400. Varsinkin kun venäläisten haavoittuneet tarkoitti käytännössä samaa asiaa kuin kaatuminen, kun lähimmät kunnon leirit oli Hämeenmetsän toisella puolella 150 kilsan päässä, että ei he niitä varmaan paljon hengissä selvinnyt. Kyllä suomalaiset taistelivat tosi siis urhoollisesti Napuessa, mutta moni asia meni pieleen niin kuin suurannettomuuksissa usein käy. Ei lentokoneetkaan yleensä putoa siksi, että joku yhden mutterin on unohtanut ruuvata kunnolla, vaan siis kymmenisen tekijää meni samanaikaisesti pieleen kohtalokkain seurauksia. Siitä syystä suomalaisia niin paljon siinä kuoli. Kysymys täältä päin. Sieltä
Vilkunan kirjasta muistelen semmoista, että venäläiset kuljetti pikkupoikia Venäjälle oppimaan venäjän kielen ja sitten siinä Pohjanmaan hävitysvaiheessa niitä tuotiin takaisinpäin ennakseen tulkkina. Oliko se yleisempi, sinun käsityksen mukaan yleisempi kansainvälinen tapa ja sitten tässä 21 vuoden aikana, niin missä vaiheessa se olisi ollut yleisempää, että he saavat sen toiminnan käyntiin, oliko se ylipäätään yleistä, tuommoisen tulkkien kasvattaminen, noin pitkäjänteinen toiminta. Ruotsalaiset oli ehkä vähän liian hempeitä siinä, ihmispulainen suurvalta, 2 miljoonaa asukkaan savijättiläinen, että he eivät oikeastaan keskiyön jälkeen olleet käyneet kunnon orjakauppaa. Venäläiset estoitta ostivat ja myivät vääräuskoisia, jopa siinä määrin, että suomalaista ruotsalaista orjista syntyi ylitarjontaa ja hinta pahasti laski ja joku Jerusalemin patriarkka Dosifei valitti Pietari Suureen, että älkää nyt lähettäkö niitä tänne, että täällä on jo liikaa, sitä paitsi ne on tavallaan oikein uskoisia ja täällä joutuvat palvelemaan muhammettilaisia. Mun mielestä se orjakauppa ei ole venäläisten pahin sotarikos tai sotarikos minkäänmoinen, eikä se ole edes kovin julmaa. Jos mä saisin itse valita kohtaloni 11-vuotiaana poikasena Pohjanmaalla 1714, 11-vuotiaat oli kaikkein arvokkaimpia, oppivat vielä kieliä ja kuitenkin huolehtivat itsestä, niin mieluummin mä orjaksi lähtisin, kun jäisin sinne poltetuille, raiskatuille vainioille elämään sellaisten ihmisten parissa, jotka on toisillensa susia. Ihmiskauppa loi kuitenkin ihmisarvoa. Ei venäläisillä ollut mitään järkeä tappaa sitä 11-vuotiaista poikaa. Päinvastoin huolehtii, että suurin piirtein täysissä ruumin voimissa pääsee tukkukauppaportaaseen ja Venäjälle. Kyllä he ruokaa tälle antoivat. Ja kaikki orjakohtalothan eivät olleet kauhistuttavia. Topeliuksen kuuluisa kertomus Koivu ja tähti pohjaa suvun muistitietoon tositapahtumiin Pohjanmaalta 1714. Koivussa ja tähdessähän näillä tytöillä ja pojalla on ihan siis kiltit huoltajat siellä Venäjällä, jotka melkein pitävät heitä omina lapsinansa. Se on ihan mahdollista. Ties kuinka monelta venäläisestäkin isäntäperheeltä oli kaikki biologiset lapset tapettu sodassa. Ja kyllä he siis aineellisesti oli varmaan paremmat olot Venäjällä monilla orjapojilla, orjatytöillä kuin Suomessa. En mä sitä epäile. Ja vielä tuossa orja-ilmiöstä mun mielestä käsittämätöntä, että vaikka ei lapsilla voinut olla mitään myönteisiä kotimuistoja, päinvastoin siis katot vieressä, kun sun isäs poltetaan jossakin uunissa ja vaaris hirtetään kurki hirteen, niin siitä huolimatta niin monet pikkulapset jonkun ihme Koivu ja tähti muiston perusteella halusivat, kaihosivat kotiin ja tuhansien kilometrien päästä talsivat sitten, kun se tuli mahdolliseksi uuden kaupungin rauhan jälkeen. Olisiko niin, että ihmisen geeneihin on kirjoitettu joku samanlainen vietti kuin vaelluskaloilla, että siis siihen syntymäjokeen haluavat palata kutemaan, vaikkei siellä objektiivisesti olisi parempia elinmahdollisuuksia? Se Napuen taistelu, niin eikö se aika paljon ollut siviileitä, jotain taas nostoväkeä se? Joo. Noin 50 lähipitäjästä Arfelt kutsui koolle nostoväen, 1000 pohjalaista nostomiestä. Heillä oli varmaan ihan hyvä motivaatio. He suojelivat omia kotiaan, kun Pohjanmaalla oli ainoa kolkka, mikä ei ollut vielä hävitetty. Ja pohjalaisilla nostomiehillä oli sotakokemustakin. He olivat tottuneet retkeilemään Vienaa ja torjumaan vainolaista sieltä puolesta. Mutta heillä ei ollut aseita. Siis jopa heinäseipäillä joutuvat ottaa vastaan kasakkojen sapelit ja musketit ja pistimet. Siitä syystä nostoväestä ei paljon ollut iloa, vaan päinvastoin se joutui teurastetuksi viimeiseen mieheen. Kiitos. Antautumisen tärkeitä taitoja ei armeijoissa opeteta. Se on erityisen vaikeaa kielimuurin ylitte.
ahtaalla alalla, jossa oikeasti ei ole mitään uniformujakaan, kun kaikki on niin repaleisia ja likaisia. Ja pilvisenä talvipäivänä kaikki paikat on täynnä ruudinsavua ja eläinten ja ihmisten huutamista. Ja sitä paitsi venäläiset olivat Etelä-Pohjanmaalla liikkeellä kommandona. Heillä oli tarkoituksena käskynä tuhota maakunta ja sen jälkeen palata takaisin Hämeeseen. Eli heitä ei kiinnostanut mitään tuhannen vankikolonnaa ottaa vaivoksensa elätettäväksi. Vankeja ei muutama sata, vaan pääsi vangiksi napuen siinä loppurytäkässä. Upseereiden vangitsemisessa oli ehkä jotain järkeä, kun heitä voitiin vaihtaa tai sitten saada lunnaita. Mutta se näkyy napuen taistelukentällä, kun siellä makaa 2645 Ruotsin Suomen miestä ja ehkä 1500 venäläistä, siis 4000 ukkoa sinne joen pientareella lumisella pellolla. Ja korpit nokkivat vainajien silmiä ja suurin osa on ryöstetty alastomiksi. Ja sitten viikon kuluttua suomalaisia tunnistajia alkaa tulla sinne ja etsiä ainakin, että jos noita jalosukuisista saataisiin katsottua, että mihin se on kuollut. Noin kouristavia silminnäkiä kuvauksia, mitä sen aikaisella kielellä on kirjoitettu. Kun suomalaisia kuoli niin paljon siellä, kymmeniä tuhansia, onko olemassa minkäänlaista luettelua siitä, ketä sinne meni ja kuka siellä kuoli? Siis ällistyttävän hyvät lähteet ja hyvät luettelot, katselun rullat. Ruotsi oli maailman paras byrokratia, siis myönteisessä mielessä. Kaikesta pidettiin kirjaa ja sotilaat meni rulliin ja otettiin rullista pois. Tästä syystä napujen vainajat on jo 1900-luvun alussa aika hyvin pystytty paikantamaan pitäjiin ja niin nimetty. Ihan luotettavalla lähdepohjalla liikutaan toisin kuin vaikka 30-vuotisen sodan tai nuijasodan suomalaisuureista. No, ihmisarvohan ei ole ajaton yleispätevä luonnonlaki, vaan mun mielestä vasta 1900-luvun jälkipuoliskolla yleistynyt käsite, jota ehkä seuraavan 100 vuoden kuluttua taas pidetään, että toihan oli ihan hemppää. Ei 1700-luvun alussa ollut mitään ihmisarvoa, ei papeille, ei luutnanteille, ei 12, ei Pietari Suurelle. Siis kuninkaat, sotapäälliköt varjelivat armeijoita. Totta kai heitä otti aivoon, jos puolet porukasta kuolee kulkutautiin tai kaatuu yhdessä rytäköissä. Se oli ikävä juttu. Mutta eivät he siis yksilöllisesti surreet jotain Juhoa tai Juhania, että siinä meni hyvä mies ja mitähän tämän leskiä orvot ajattelee tai lohduttaneet ja paijanneet päälle lasaretissa jotain ruttoonkuolijoita. Se ei ollut. Ei ollut pelin henki. Ja siis toi on tosi monimutkainen juttu. Ne ihmiset ei ollut silloin veemäisempiä, ilkeämpiä, sydämettömämpiä, oikeastaan jopa päinvastoin, mutta siis he ajattelivat asiat siis erilaisten lainalaisuuksien kautta. Siis ihan niin erilainen moraalikoodi, että ei me pystyttäisi välttämättä väittelyssä päihittämään jotain 1700-luvun sotapelkkiä. Me pystyttäisiin osoittamaan, että se oli epäinhimillisempää aikaa, että me ollaan keksitty joku fiksumpi moraalisääntö. Ja siis samalla tavalla meidänkin joillekin katsomuksille tulee seuraava omasta mielestään valistuneempi aikakausi sitten pöyristelemään. Kotikylästäni Ahviosta lähti Anten Flygt-niminen henkilö ja hän jäi sinne sotaan. Hänen sukulaisiaan oli ainakin Sortavalassa. Olen antanut itseni ymmärtää, että hän saattoi kuolla Pietari Paavalin linnoituksessa Pietarissa. Onko se mahdollista vai hävisivätkö kaikki Suomen
aateliset ja sotilaat muualle? On hyvin mahdollista. Siis kautta Venäjän jo silloin rannattoman valtakunnan suomalaisia päätyi erittäin, erittäin paljon Pietarin rakennustöihin epäterveelliselle suolle. Ja sotavankeuteen jääneistä kuolleista suomalaisista on hyvin huonot lähteet. Oikeastaan vain niistä harvoista palanneista saa yksityiskohtaisempaa tietoa irti arkistoista. Joo. Joo. Yksi juonne inhimillisessä murhenäytelmässä, jos kaaduit tai kuolit kulkutautiin, joudut vangiksi suuressa pohjansodassa, niin ei sieltä tullut mitään ylipäällikön surunvalittelukirjettä tai ei pappi kiertänyt Salotorpissa ilmoittamassa kaatumista. Ajateltiin automaattisesti, kun mies otettiin sotaan, että ei toi kuitenkaan enää palaa. Kirkonkirjoissakin merkittiin kuolleeksi. Ja sitten kun joku palasi, niin vaimo oli avioitunut uudestaan, vaikka kaksinnaiminen on kuolemanrangaistuksen arvoinen rikos periaatteessa, tai sitten mies on avioitunut sotavankeudessa Venäjällä jonkun paikallisen tai kohtalotoverinsa kanssa, kun ajattelee, että ei me koskaan tavata. Säätyläisiä pakeni melko paljon, muun muassa Turun Akatemia kokonaisuudessaan Suomen papeista puolet, enkä mä sitä raukkamaisena pidän, papeilla oli syytäkin paeta. Kun venäläiset vallottaa jonkun pitäjän, niin ensimmäisessä kidutetaan pappia, missä on kirkon kalleudet ja kellot ja otsayhteistoimintamies. Oikeastaan Rahvasta vaan rannikkoseudulta pääsi suuressa määrin Ruotsiin ja sitten Arnfeltin armeijan mukana jaloissa jotain perheen riepuja. Ja Ruotsihan suhtautui hyvin nuivasti ison vihan pakolaisiin, vaikka eivät he olleet oikeastaan mitään pakolaisia, vaan siis oman maan alamaisia ihan samalla tavalla. Mutta ruotsalaisten näkökulmasta nämä kuluttaa elintarvikkeita väärällä puolella Pohjanlahtea ja sanovat, että menkää takaisin sinne Suomeen, järjestäkää jotain sissisotaa tai ainakin odottakaa siellä veronmaksajina sitten vallan vaihtumista. Hyvin kurjat olot oli suomalaisilla siviileillä Ruotsin puolella. Yksi kysymys täältä takaa. Mainitsit Karle 12 kohtalosta. Onko tuossa kirjanteon yhteydessä tullut mitään uutta? Se autohan on kai avattu 5 kertaa, olisiko 94 kirjojen mukaan. Ikuinen mysteeri. 2,5. Jotenkuten luotettavaa silminnäkijä havaintoa ja ballistiset tutkimukset, jossa se yksi reikä ohimossa ei muuksi muutu, mittaillaan sitä miten hyvänsä. Siis huonoa tuuri tai hyvää tuuria siinä on ollut, kun norjalaiset eivät mitään rumputulta ampuneet. Se on yksi satunnainen hauli, mikä sieltä myöhään illalla pimeässä osuu kuningasta kalloon, tai vaikka olisi ollut ison kaliberin luotikin, niin ihan sama. Runebergia mukainen, se luoti tiesi paikkansa. Nimittäin jos Karle ei olisi saanut sitä kallonsa, niin suuri Pohjan sota olisi voinut jatkua ikuisesti. Siis jos hän olisi ollut myöskin kuolematon, niin kuin jotkut usko. Ei hän olisi ominpäin suostunut minkäänlaiseen rauhaan millään ehdoilla, ainakaan siis siten, että hän olisi myöntänyt tappionsa. Siis hyvin vaikea nähdä, mitä muuta loppuu suurelle Pohjan sodalle kuin tuon.
Ryöstelykin on huono keino silloin, jos 10 000 miestä liikkuu kylissä, missä on ehkä 5 taloa ja muutama mökki päällä. Jos sä ryöstät, liiskaat alle kaikki, missä liikut, niin talonpojat polttaa latonsa itse ja häippäsevät metsään. Kyllä armeijat yrittivät silloin, kun sille päälle sattuivat, niin elää ihmiseksi ja vähän maksaa siitä ja jättää ainakin siemenviljaa. Mutta sittenkin armeija on niin iso ja kömpelö otus, että ei mikään 1700-luvun logistiikka pystynyt sitä kunnolla elättämään. Rannikkoseudulle nyt pysty laivaa viljata. Ei he selvinneetkään. Nälkään ja tauteihin kuoli 2-3 kertaa enemmän ihmisiä kuin aseisiin. Huolto oli jatkuvassa katastrofitilassa. Myöskin upseerit joutuivat kerjäämään leipää, kun ei tullut talon puolesta. Kuka siivosi taistelun jälkeen sotkut yleensä? Anteeksi? Kuka siivosi taistelun jälkeen sotkut? Siinä on ollut aika paljon... Luonto hoitaa siihen aikaan noita, mitä varislintuja, tai niitä oli paljon enemmän kuin nykyisiä. Metsänpedotkin olivat rohkeampia ihmiskalmojen kanssa. Napuen pellon ja lähimetsiköt on ihan täynnä luita. Niitä on aurat nostaneet vielä 1900-luvulla ja varmaan yhäkin sieltä löytyisi kaivauksissa. Niin olikin löytynyt joku aika sitten taas merkittävä joukkohauta, jossa ilmeisesti on sekaisin suomalaisia ja venäläisiä. Yritti saada Turkista liittolaista ja onnistukin. Turkkihan oli Venäjän perivihollinen siinä, missä Ruotsikin. Ja se on aina pienestä kiinni, kummalle kaivetaan isompi joukkohauta, ja pienestä kiinni, kumpi hallitsija saa epiteetin suuri ja ketä pidetään suurvallan tuhoajana. Pietari Suurihan oli Pultavan voiton jälkeen aivan täpärällä hävitä tuhoutua turkkilaisille. Prutjoen taistelussa jollain neuvottelukoukerolla hän pääsi sieltä ulos ruotsalaisten kiusaksi. Mutta luulen, että Kaarlen pitkän maan pakolaisuuden syy oli enemmänkin se häpeä, sankarikuningas herran voideltu, ei oikein huvittanut palata synnyinsijoille. Sitten kun hän Ruotsiin palasi vuonna 1715, niin hän ei kertaakaan edes käynyt Tukholmassa, ei edes ainoan sisarensa häissä, vaan vietti sit sotilaselämää leireissä ja Lundin päämajassa. Aika kurja. Jossain vaiheessa laskettiin tosin aika niukoista aukollista lähteestä, että tietyissä ikäluokissa naisia oli 3 kertaa enemmän kuin miehiä, siis niin pahasti oli kato käynyt. Eli se on kyllä jonkun verran klisee, että sodissa kärsivät pahiten naiset ja lapset. Kyllä miehet melkein kaikissa sodissa kärsii pahiten. Mutta jos jotain hyvää noiden Norjan tuntureilta palaavien torsojen veteraanien elämässä uudelleen sijoituksessa oli, niin se, että kaikki sai naisia. Siis mikä tahansa äijän käppyrä kelpas 1720-luvun avioliittomarkkinoilla. Selvä. Signeerattuja sepustuksia voi vielä ostaa hyvin edulliseen hintaan. Kortitkin käyvät.